Moikka! Mun nimi on Henrietta Pippola ja ajattelin tehdä tämän oppimispäiväkirjan nyt videon muotoon ja olen lyhentänyt tekstiä ymmärrettäväksi. No, tällä videolla mä haluan jakaa omia oivalluksia ja pohdintoja tältä kurssilta, jolla me käsiteltiin tätä tiedolla johtamista, datan hyödyntämistä ja visualisointia esimerkiksi. Ja tämä kurssi on saanut mut sekä innostumaan että myöskin pohtimaan tosi monia asioita tämän tiedolla johtamisen puitteissa. Miten tieto muuttuu esimerkiksi ymmärretyksi ja ymmärrykseksi ja toiminnaksi, ja miten sen avulla voidaan oikeasti esimerkiksi kehittää organisaatioiden toimintaa ja yksilöiden toimintaa. Ihan siinä alussa lähdin yhdistämään tietoa, ymmärrystä ja johtamista, ja siinä havahduin siihen, että miten suuri merkitys on loogisella päättelykyvyllä ja datan lukutaidolla. Koska tiedon kerääminen sinänsä näyttäytyy ja tuntuu helpolta, mutta sen ymmärtäminen ja hyödyntäminen käytännön toimissa sitten tuntuisi vaativan paljon enemmän. Omassa työssäni olen huomannut, että tieto usein vastaa kysymykseen mitä, mutta ei vastaa niinkään kysymyksiin miksi tai miten. Ja juuri ehkä nämä kaksi viimeistä koin ratkaisevimmiksi huomioiksi sitten tällä kurssilla tietoon ja dataan liittyen. Sitten jos mietitään sitä tietotarpeen määrittelyä, omissa kiinnostuksen kohteissa olinkin maininnut sen esimerkiksi kyselyiden tekemisen ja että mitä tietoa halutaan saada. Ja ehkä siinä alussa kiinnostikin tämmöinen hyvin inhimillinen, haastattelutyyppinen tieto, mutta myöskin se oli jo havahduttanut ennen tätä kurssia, että tuntuu, että miten vääriä asioita kyselyissä esimerkiksi voidaan kysyä. Ja siihen onneksi sai myöskin tältä kurssilta vähän vahvistusta. Eräässä organisaatiossa, jossa mä oon työskennellyt aikaisemmin, otettiin käyttöön esimerkiksi uusi toiminnanohjausjärjestelmä. Ja sitten sen myötä tietysti tietoa siitä työn tekemisestä alkoi virrata vähän niin kuin joka suunnasta. Eikä kukaan oikein tuntunut tietävän, että mitä tiedolla pitäisi tehdä, mutta sitä piti kuitenkin esitellä ihan hirveästi. Moni koki työntekijöistä, että tieto ei liity omaan työhön, ei löydetä yhdyskohtia. Ja tämä opetti käytännössä mulle sitten sitä, että kaikki tieto ei ole kaikille tarpeellista, että tiedon jakamista on syytä miettiä roolikohtaisesti ja myös siinä oman roolinsa sisällä sitä, että mitä se nimenomaan se tieto sitten oikeasti merkitsee. On eri asia kehittää järjestelmää tiedon keräämisen välineeksi kuin kehittää sitä sen todellisen toiminnan tueksi. Se oli ehkä tässä mun mielestä semmoinen tosi tärkeä juttu. No sitten käsiteltiin ihan sitä tiedon jaottelua ja ajallisuutta ja en ollut koskaan aikaisemmin ehkä käynyt pohtimaankaan sitä ajallisuutta. Onko se tieto ennakoivaa, reagoivaa vai jopa kriisiyttävää tiedolla johtamista. Ja tässä tuli mieleen myöskin sitä, että semmoinen liian yksityiskohtainen datankeruu voi johtaa myöskin mikromanageraukseen ja semmoisiin asioihin vaikuttamiseen, millä ei oikeasti ole ehkä mitään tekemistä sen työn näkökulmasta. Omassa työssä, asiantuntijatyössä, täytyy olla myös tilaa semmoiselle luovuudelle ja ajattelulle, mitä ei aina voida sitten vaikka mitata oikein millään, eikä se ole aika eikä paikka sidonnaista. Ja siinä tulee ehkä myöskin semmoinen yksi haaste kaiken tiedon keräämiselle esimerkiksi asiakastyöstä, että tavallaan sitähän me ei pystytä laittaa ylös minnekään. Ja siitä tuli sitten tavallaan niitä ajatuksia sit siihen liittyen, että kuinka pieniin osiin sitten itse asiassa tietoa kannattaa pilkkoa ja mitä se sitten palvelee, kun sitä on pilkottu tosi paljon. No
datavastuullisuus ja MyData ruvettiin sitten menee semmoiselle osa-alueelle, missä tuli niinku itselle tosi paljon uutta. Ja niinku huomasin, että tämän osion ja mittariosion kohdalla niin vähän niinku kävi itsellekin kurssi semmoiseksi tahmeammaksi, koska ne oli niin uusia asioita ja se ison kuvan ymmärtäminen siellä takana niin vaatii itseltä huomattavasti enemmän. Mutta datavastuullisuuden kohdalla myös heräsi tosi ristiriitaisia tunteita dataa kohtaan. Kun aikaisemmin ehkä oli enemmän innostunut, niin nyt oli sitten ristiriitainen fiilis. Koska ammatillisesti mä olen tosi kiinnostunut niin kuin datan mahdollisuuksista, mutta sitten taas henkilökohtaisesti koen niin kuin epämiellyttäväksi jopa sen, että miten ja kuinka paljon meistä sitä tietoa ja milläkin tavalla kerätään. Ja tavallaan se ajatus siitä, että minä itse voisin hallita omia tietojani, niin heräsi tässä nyt niin kuin uuteen ulottuvuuteen. Ja tämän uuden niin kuin tiedon näkökulmasta niin heräsin myös siihen, että miten sitä vastuullista datan käyttöä voitaisiin edistää ja minkälaista tietoa esimerkiksi työntekijöiden tulisi saada niin kuin omasta työsuhteestaan kerättävästä tiedosta tai vaikka sitten niin kuin yksilön olisi hyvä tietää näitä ja näitä asioita. Ja tavallaan yksilön oikeudet ja ne organisaationkin tarpeet kulkevat käsi kädessä. Ja sitten tavallaan jos mietitään sitä hiljaista luottamusta, mitä tämmöinen yhteistyö tuo, niin onhan se niin kuin tosi hieno juttu. Mutta niin kuin tuossa äsken viittasinkin, niin nuo perusluvut ja mittarit oli sitten mulla ihan uutta aluetta. Ja niin kuin opettaja Soinisen esitelmässä se matriisi, niin auttoi hahmottamaan, miten tieto järjestyy ja miten tärkeää on se mittauksen niin kuin luotettavuus. Ja siinä oli niin kuin voimakas aha-elämys just sille, mistä puhuit siinä, että miten paljon sitä tietoa itse asiassa voi karsia ja kuinka paljon se itse asiassa muuttaakaan sitä lopputulosta. Että tavallaan tiedon ottaminen jostain ihan vain sellaisenaan ilman sen niin kuin tarkempaa tarkastelua, niin ei niin kuin tuota välttämättä luotettavaa, realistista tai tähän tilanteeseen sopivaa tietoa. Ja just tämä yksi iso oivallus, että samat ohjeet eivät aina tuota samaa tietoa. Eli niin kuin se, että jos ohjeistetaan henkilöstöä tai ohjeistetaan ihmisiä vaikka syöttämään tiedot samalla lailla koneelle tai tuottamaan tietoa, niin ne samat ohjeet eivät tuota samaa tietoa. Et siinä se ihminen on välissä. Ja niin kuin työssäni mä näen, että miten eri ihmiset, kollegat syöttää samoja tietoja täysin eri tavoilla, niin kuin esimerkiksi toiminnanohjausjärjestelmää. Ja sen nyt tästä kautta niin kuin oivalsi sen, että miten tämä voi vaikuttaa siihen tiedon laatuun ja siihen tietoon, millä tavallaan sit organisaatio pyrkii ohjaamaan meidän niin kuin työntekijöiden toimintaa. Mutta joo, siis ihan todella avartavaa. Ja tämä oli mulle myös semmoinen että ensimmäinen kosketuspinta tämmöisiin näkökulmiin ja huomasin, että vaati prosessointiaikaa ja tutustumista paljon enemmän. Toinen tärkeä oppi tässä vaiheessa oli se, että kaikkea ei tarvitse kysyä kyselyillä. Tämä oli tosi hyvä pointti, että jos tiedon voi jo saada vaikka sieltä rekistereistä ja sille tiedolle on tavallaan vaan se yksi oikea vastaus tai tavallaan niin kuin se on hyvin mustavalkoinen, niin et miksi kuormittaa tavallaan niin kuin ihmisiä ja kyselyitä semmoisilla kysymyksillä, joilla ei ole väliä. Ja kaikkien kyselyiden taustalla olisi just hyvä pohtia sitä, että haetaanko niillä todella uutta tietoa vai vain vahvistusta niille omille oletuksille. Eli tämä oli mun mielestä tosi tärkeä ja taas siihen omaan alkuperäiseen kiinnostuksen kohteeseen, esimerkiksi kyselyiden käyttämiseen, niin todella tärkeä pointti. No sitten tultiin siihen hiljaisen tiedonkeruun menetelmiin ja
Ja tässä niin kuin kiehtovimmista aiheista yksi on hiljainen tieto, mutta tämä oli minulle myöskin hyvin luontaista omaan työn näkökulmasta, että se hiljainen tieto kiehtoo minua. Ja asiakastyössä mä huomaan jatkuvasti, että osa tärkeintä tietoa on just se sellainen tieto, mitä ei ole kirjattu mihinkään, ja se elää niissä vuorovaikutuksissa ja kokemuksissa, mitä me tehdään, miten me koetaan, miten me nähdään. Ja tähän pitää itsekin pyrkiä niin kuin luottamaan sekä oman ammattitaidon osalta että sit niin kuin asiakkaiden osalta. Ja tosiaan tässä vaiheessa niin kuin vielä voimakkaammin jäin pohtimaan nyt sitä, että miten mä voisin hyödyntää havainnointia, kyselyitä ja haastatteluita entistä paremmin, jotta kenties tämä hiljainen tieto tulisi näkyväksi ja hyödynnettävämmäksi. Mutta tähän ehkä palaamme joskus jonain vuonna tulevaisuudessa. Ja tässä ihan lopussa käytiin tätä visualisointia läpi. Ja kuten luennolla toit esiin, niin kuvasta voi hahmottaa asioita huomattavasti paljon nopeammin kuin pelkästä tekstistä tai niin kuin taulukosta jopa. Ja uskon jotenkin, että visualisointi yhdistettynä muihin tiedonvälityksen keinoihin palvelee myös erilaisia oppijoita enemmän ja auttaa niin kuin ihmisiä ymmärtämään asioita yhtenäisemmin. Ja visualisointi innosti ja toi esiin niin kuin sitä omaa luovuutta ja antoi taas välineitä tehdä niin kuin tiedosta elävämpää ja oivalluttavampaa. Ja tässä samalla opin, että tavallaan se oikeanlainen visualisointi on avain myöskin siihen tiedon muistamiseen ja ymmärtämiseen. Ja tässä etätyön ja multitaskingin maailmassa onkin jotenkin tärkeämpää kuin koskaan, että tieto pitää saada esitettyä sellaisella tavalla, joka todella jää mieleen tai jolla on vaikutusta. Eli mitä me tavoitellaan sen tiedon niin kuin esittämisellä, mikä me halutaan, että sen vaikutus on. Ja se ajatus siitä, että 3 tietoa kerrallaan toi meidän lyhytkestoinen muisti tuolla käsittelee. Tämä kurssi on muuttanut mun tapaa ajatella tietoa. Tämä on ollut semmoinen hyvä prosessi, hyvä ponnahduslauta näiden teemojen pariin. En varmasti olisi eksynyt yksittäin näiden tiettyjen tietojen äärelle. Ja semmoinen niin kuin tämä datan hallinta, tiedolla johtaminen, niin avasi myös mulle semmoisen näkökulman, että se on ymmärryksen ja inhimillisyyden niin kuin yhdistämistä toisiinsa. Ja toivon kyllä kovasti, että jatkoa seuraa ja jaksaa tsempata noissa vaikeissakin kokonaisuuksissa, mitkä tästä nousi esiin. Mutta katsotaan, mitä tuleman pitää. Kiitos kurssista.